Ja rauhan tervehdys, ystävät, tutut ja tuntemattomat sairaatavelijat, jotka kuuntelette siellä myöhemmin. Ja me eletään nyt tässä, niin kuin näkyy, mulla on kuusi vieressä tuossa, ja me eletään jouluaikaa, ja jouluhan semmoinen yksi sana, joka siihen liittyy, niin se liittyy meidän uskovaisiin, rauhaan. Ei se ole sotaa, ettei me toivota, että sotaa teille, veljet, ei vain rauhaa, veljet, teille. Ja tämän rauhan kysymyksen äärellä mä haluan nyt tässä olla. Ja on niin kuin otsakkeena tässä semmoinen ajatus, kun veljes sodasta, veljes sopuun. Ja mä lähden Luukkaan evankeliumi 20 luvusta. Ja oikeastaan niin kuin mulla on tämä yksi aihe on tässä tämä koronakriisikin, jota mä hieman käsittelen sitten. Ja tämä koronavitsaus, mikä on ollut tässä, niin se alkoi 2020 ja otetaan Luukas 2020. Ja ehkä tässä ehkä on semmoinen näin osuvasti, niin semmoista sanaa meille. Nimittäin täällä on kysymys, kun Jeesusta ruvetaan vaatimaan, että hän lähtisi tämmöiseen poliittiseen kysymyksiin tietylle linjoille. Ja hän ei oikeastaan lähde sitten ollenkaan ratkaisemaan tätä kysymystä. Ja sitten voitaisiin kysyä, että sopisiko tämä jotenkin meidän aikaan, tämä Luukas 2020. Ja minäpä luen sieltä väliotsikosta toiseen. Ja he vartioivat häntä ja lähettivät hänen luokseen hurskaiksi tekeytyviä urkkioita. Saadakseen hänet kiinni jostakin sanasta niin, että voisivat antaa hänet esivallalle ja maaherrain käsiin. Ja he kysyivät häneltä sanoen, opettaja, me tiedämme, että sinä puhut ja opetat oikein, etkä katso henkilöä, vaan opetat Jumalan tietä totuudessa. Ja täällä oli hyvin mairitteleva tämmöinen alaku, mutta sitten tulee se myrkky. Onko meidän lupa antaa keisarille veroa vai eikö? Ja tässä oli kova paine. Tässä oli todella kova paine, niin kuin voidaan tänä päivänä, niin kuin tämä kysymys koronasta ja koronapassista ja rokotteista. Se on melkein tämmöinen kysymys, että onko lupa antaa. Ja kansa oli kovasti kuohunnassa ja ne halusi Rooman hirmuvallasta pois siitä. Ja sehän kuritti todella ankarasti veroja, että siellä köyhimmät joutuvat selkän haastaan repimään ne roponsa siihen. Mutta Jeesus vastaa tähän, mutta hän havaitsi heidän kavaluutensa. Jos me ollaan uskossa ja me tämmöisessäkin ajassa, missä me eletään, me havaitsemme, milloin joku ei ole ihan kunnossa, vaikka näyttäisi pintapuoliselti, että tässä voisi olla jotain raamatullista tai tuossa voi olla totuuttakin ja tämmöinen, mutta huomata, että on kavalaa. Hän havaitsi heidän kavaluutensa ja sanoi heille, näyttäkää minulle denaari. Kenen kuva ja päälle kirjoitus siinä? He vastasivat, keisarin. Meillä on tänä päivänä ihan säilynyt tuommoisia kolikkoja, niin se lukee Tiberius keisari ja siinä on hänen kuvansa. Ja tämmöisiä denaareita, mitä Jeesus otti käteensä. Niin hän sanoi heille, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Ja tässä Jeesus tekee tämän erotuksen, että on maalliset asiat ja hengelliset asiat. On poliittiset kysymykset ja sitten niin sanotut kirkolliset tai seurakunnalliset kysymykset. Ja he eivät kyenneet saamaan häntä puheestaan kiinni kansa edessä ja ihmettelevät hänen vastaustaan ja vaikenivat. Mulle tulee valtavasti tästä koronasta kysymyksiä ja siitä olisi, niin kuin, pitäisi olla niin kuin, valtava mielipide tai semmoinen suuri totuus ja ihmiset etsivät sitä totuutta valtavasti ja ovat hämmennyksiä, kun on tullut rajoituksia ja säädöksiä ja valtava määrä pelekoja, valtava määrä kaikenlaista informaatiota liikkeellä ja siihen Jeesustakin yritetään vetää nyt hyvin vahvasti mukaan, että hänkin lähtisi tätä keisarin säädöstä nyt tässä kumoamaan tai muuttamaan. Ja mennään Sakarian kirjaan ja käydään siellä ja toisessa vanhan testamentin paikassa. Mä otan pari paikkaa täältä. Ja täältä kuvataan tämmöinen aika. Mä uskon, että on lopuajan profeetiaa
täällä Sakarian kirjassa, joka on tämmöinen eskatologinen kirja, siellä on Jeesuksen paluusta hyvin vahvasti luvuissa 12-14. Mutta me emme mene sinne, vaan luku 11, joka kuvaa väärää profeettaa. Ja siis väärä sanoma-antaja, joka näyttäytyy Jumalan paimenelta, mutta se ei olekaan Jumalan paimen, vaan se on paha paimen. Ja me otetaan tuolta jakeesta 4. Ajatelkaapa, mikä on yhteiskunnallinen tilanne ja miten yhteiskunta tuhuaa itsensä. Sakaria 11, jakeesta 4. Pahana aikana. Sakaria 11 ja 4. Näin sanoo Herra, minun Jumalani. Kaitse teuraslampaita, joita niiden ostajat teurastavat tuntematta syynalaisuutta. Ja joista niiden myyjät sanovat, kiitetty olkoon Herra, minä olen rikastunut. Ja joita niiden paimenet eivät sääli. Siis huomaa, että hallitus kääntyy ihtiä vastaan, Jumalan sallimuksesta, ja veli kääntyy veljeensä vastaan. Kun nämä paimenet, joiden tulisi kaitsea näitä kansaa, ne kääntyykin kansaa vastaan. Me nähdään jotain tämän suuntaista nyt jo. Jakeesta 6 sanotaan, sillä minä en enää sääli maan asukkaita, sanoo Herra. Katso, minä annan ihmisten joutua toistensa käsiin ja kuninkaansa käsiin, ja he hävittävät maan, enkä minä pelasta ketään heidän käsistänsä. Ja sitten sanotaankin seuraavaksi, että tämmöinen suloisuusniminen sauva katkaistaan ja sitten tämmöinen yhteyssauva katkaistaan, kun mennään lukua eteenpäin. Ja nekin on semmoisia isoja kysymyksiä, joissa me nähdään tämmöistä asiaa. Mutta huomaako, minkälainen kansassa tilanne? Jumala sallii kääntää tämän. Sakaria 11 tässä, että nämä kansan paimenet itsessään ryöstävät kansaa ja siellä surmataan toinen toisiansa. Tällä, että minä annan ihmisten joutua toistensa käsiin. Niin kuin Jeesus sanoo siellä viimeistä päivistä, että monet lankeavat pois, tai se on tarkemmin sanottuna monet loukkaantuvat, antavat alttiiksi toisensa ja vihaavat toinen toisiansa. Mitenkä tämmöinen tilanne, kun tässä Sakaria kuvaa, niin olisiko joku kansassa pystynyt jollakin liikkeellä, että olisi lähteneet nyt marssille ja mielenosoituksiin, niin olisiko ne saanut korjattua tuon tilanteen? Eikö Jumala sano, että minä teen sen? Se oli Jumalan käsissä. Silloin apu voidaan pyytää mistä? Mielenosoitus marssilla, nyrkki pystyssä, että hallitus vaihtoo, kuningas pois? Ei. Anomalla Jumalalta, Herra auta. Ja tämä oli Israelin kansallakin ihan samanlainen, sitten kun tutkitaan niin kuin vanhaa testamenttia ja muuta, niin hyvin harvoinen näki, että se tuli Jumalan kädestä. Sieltä ne ruttovitsaukset, kaikki ne tilanteet, ne oli Jumalalta tullut. Ei suinkaan niitä mikään Nebukadnessari laboratoriossa kehittänyt niitä ruttoja tai muuta. Jumala salli ne tulla. Ja tässä tämä on erikoinen. Sitten kun mennään Jesajaan, joka kuvaa myös tämmöistä antikristuksen aikaa. Täällä on antikristuksen liitto, ja mä en siihen mene sinällään ihan se enempää siihen antikristuksen liittoon, vaan tähän ajankohtaan, minkälaisia piirteitä täällä on. Jesaja 28 luvussa kuvataan tästä. Täällä puhutaan Jerusalemin kohtalosta, voitaisiin ajatella niin kuin hengellistäkin puolta, mutta täällä profeetiaa erikoista profeetiaa, ja monet tämän näkee, että tässä on profeetia lopuajalle ja täällä on antikristuksen kanssa tehtävä liitto täällä luvussa. Ja täällä on hengellinen juopumus. Minäkin olen käsitellyt tätä lukua, kun täällä kuvataan Jesaja 28, kuinka ihmiset ovat päihtyneitä ja juovuksissa, hengellinen juoppous. Ja täällä kuvataan sitten, miten pilikkaajat nousevat johtoon. Mutta täällä niin kuin kerrotaan yhteiskunta ja tämmöinen niin kuin kaikki mallit, mihinkä se muuttuu. Mä nyt hieman haluan avata tätä, minkä takia me näemme nyt jotain ilmiöitä. Niin Jesaja 28 tästä jakeesta 13 ja 14 kerrotaan, minkälaista niin kuin kaikki on, mitä Jumala niin kuin sallii, mitä kaikki niin kuin tapahtuu, minkälaiseen malliin menee. Täällä sanotaan näin, jakeesta 13, kun
täällä oli ensin Jumala kehottanut ja oli tullut väärä profeetat ja oli tämä tilanne tullut, niin täällä sanotaan, niinpä on Herran sana oleva heille, käsky käskyn päälle, käsky käskyn päälle, läksy läksyn päälle, läksy läksyn päälle, milloin siellä, milloin täällä, niin että he kulkiessaan kaatuvat selälleen ja ruhuun joutuvat ja että heidät kierrotaan ja vangitaan. Sen tähden kuulkaa Herran sana, te pilkkaajat, te jotka hallitsette tätä kansaa Jerusalemissa. Meilläkin voidaan sanoa, että niin Jumalan pilkka on tullut ihan niin kaikkeen hallitukseen. Sehän lähtee tämmöistä, että sanotaan, että ei Jumala säitä säädä, vaan ihmiset säättää. Ja ei Jumalan lakia tarvitse kunnioittaa. Me keksitään uudet moraalisäädökset ja lait. Kaikki tyyni tällä nähdään, mutta huomaatko, niin tulee hirviä määrä käskyjä ja pykäliä ja tulee tämä läksy läksyn päälle. Tulee kaikkia ohjeita, säädöksiä ja lupia. Nythän on niin, että seurakunnissa ei ole yhtään kirkkokuntaa tai herätysliikettä meillä enää Suomessa, jossa saisi vapaasti maallikot saarnata esimerkiksi ilman, että on lupa, saarna lupa tai saarna kirja tai pastorin valtakirja tai joku valtuutus, joku tulityökortti pitää olla kaikkea. Ja tämmöinen aika tulee, siis tulee näitä säädöksiä, Jumala sallii, että tulee, että kun teille ei kiinnosta Jumalan lakia pitää, niin tuleepa sitten ihmiskäskyjä valtava määrä. Meillä on hyvin tarkkaan säädelty kaikki. Me ollaan matkalla kohti tämmöistä totalitaarista aikaa, jossa sinun kaikki syöminen, juominen, otatko sinä maidon, sinä et saa kohta se säädellä, että se pitää olla kauramaitoja. Kaikki tämmöiset pienimmätkin asiat säädellään. Niin kuin EU:ssa hiljaa, muistatteko, oli nämä kurkkudirektiivi, saako olla kiero vai suora kurkku. Ja ihan tämmöiset pienimmätkin, ja niin kuin pidetään pilikkanaan meitä, että meitä säädellään ihan pienen pienistä asioista. Ja Jumala sallii, se on jälleen Jumalasta lähtenyt. Ei se ole sillä, että meillä on vaan huonoja politiikkoja sattunut. Jumala sallii, että tulee käsky käskyn päälle, läksy läksyn päälle. Kaikessa tulee. Ja tämä opetusta, niin kun ajatellaan näitä, että läksy läksyn päälle, niin viimeistä päivistä sanotaan, että ihmiset ovat aina opetusta ottamassa. Toinen Timoteus 3 lukia siellä. Niin ajatelkaa, miten meillä jatketaan tätä opetustakin, että kun mulla on isäukko, joka oli vähän ennen sotia syntynyt, niin hän kävi 3 koulua ja elämänsä sillä pärjäsi melkein 80-vuotiaaksi. Tänä päivänä ne, jotka syntyy, ne käy koulua niillä, että niillä on 2 eskaria, niillä on 6 ala-astetta, niillä on 3 yläastetta, ja sitten on 3 vielä, onko se toisen asteen ammattitutkintoa, vähintään. Toista jatkaa vielä yliopistoa, se on jo 14. Ja tänä päivänä voi sanoa, että mitä enempi opetuspätkää on lisätty, niin sitä harvempi löytää totuutta. Se on aika erikoinen. Tulee läksy läksyn päälle ja hirviä oppiminen ja tämmöinen tulee viimeisenä päivinä, ihmiset oppivat. Ja se on näissäkin kysymyksiä, niin ihmisissä on tullut semmoinen, että pitää kaikki niin kuin viimeisen päälle selvittää, että ihmiset ei enää usko ja rauhassa vaella. Vaan niin kuin erityisesti tämmöinen koronakriisi, niin kaikki on nyt virologia perehtyneet ja oppineet uusia sanoja ja termejä. Varianttisana on nyt kaikille hyvin tuttu, mitä se tarkoittaa. Sitä ei tarvitse minun ruveta selvittää, mitä variantti tarkoittaa. Ja niin edelleen. Me opimme näitä uusia sanoja, kun mennään tätä lopuaikaa eteenpäin. Mutta ajattelepa, kun tämä tilanne johtaa yhteiskunnallisesti, kun tässä kuvataan tätä, kun oli nämä pilikkaajat johdossa, oli tämmöistä päihtymistä, meillä on päihteet, täälläkin on monta veljiä paikalla, jotka on vapautuneet huumemaailmasta ja niin edelleen. Monilla on tämä taustalla sitten, josta hengellistäkin juopumista voidaan ajatella sillaikin, niin katoppa mitä ihmiset tekevät täällä. Ja muistatteko viimeisten päivien ihmiset, juuriko ennen Jeesus tulee, mitä he sanovat? Rauha ei mitään hätää. Tarkemmin se on vielä, että rauha ja turvallisuus. Peace and security. Näin ne sanovat. Ja katoppa tässä, kun mennään eteenpäin. Tämä on ihan sama teksti, jakeesta 15. Koska te sanotte, me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa ja tuonelan kanssa sopimuksen. Niin kuin mä ihmettelen joitakin, että kun ne näkyy, että kun ne, niin kuin, nyt on vasta havainneet, että ne voivat kuolla. Meillä yli 50 000 ihmistä kuolee vuodessa, kun on tullut korona. Että nyt vastaan huomatte, että voidaan kuolla. Ja sitten kun ne ajattelee, että ne on piikin saanut, niin ne on niin kuin liitto kuolemaan ja tuonnellan kanssa, että nyt ei koskaan enää kuolle. Että voi taas huolettomasti mennä sinne ryyppäämään ja syntielämään ja pimeyteen ja taas
kaikkea tähän. Tulkoon vitsaus kuin tulva, ei se meitä saavuta, sillä me olemme tehneet valheen turvaksemme ja piiloutuneet petokseen. Sanotaan tässä. Tämä on valtava niin kuin maailmalla huokkaus. Ne haluaa rauhaa, ne haluaa rauhanmiehen, ne haluaa yhdistäjän koko maailmalle. Ja he etsivät tätä liittoa, jonka Antikristus tulee tekemään. Me näemme kaiken niin kuin pelinappulat siirtyvät. Jos otan sakkia, ystävä, pelannut. Mä joskus pelannut sakkia. Minä olin yläasteella semmoinen sakkikerhokin ja pelattiin. Mä aika hyvä pelaa sakkia. Ja ainakin aika hyvin rökittänyt meidän teini-ikäiset, että ne ei halua pelata mun kanssa sakkia. Mutta kaikki tyyni, niin se sakkilauta on semmoinen, että sä järjestelet ne nappulat ja sä mietit sen kokonaisuuden, kunnes sulla on se valmis paikka ja sitten se oikea siirto ja sakki Mattias osi, kuningas kaattuu. Tämä nähdään nyt, että meillä menee niin kuin nämä sakkipelin nappulat, että johonkin malliin rakennetaan sitä sakki Mattia tälle maailmalle. Ja tässä niin kuin sanotaan, niin loppujen lopuksi tämä valhe ja petoksen ja tämmöisen aika tulee. Ei, nämä ole yllätyksiä, kun me Raamatusta katsotaan. Ei mun tarvitse jotain toukkentupea kahtoa yötä päivää jotakin juttuja sieltä ja pääpyöriä. Kaikki. Mä luen Raamattua. Täällä se on kaikki kerrottu. Mä katson ulos ja luen Raamattua. Siinä se on. Ihmiset etsii tänä päivänä semmoisia sitten asioita ja niihin mennään sitten lisää. Mutta kahtokaapa, mitä Jumalan miehet ja naiset tänä aikana tekevät. Meneekö ne jonnekin bunkkeriin piiloon? Tekevätkö ne niin, että ne menevät jonkun erämaa torpan ja siellä sitten jäpittävät sitä tokentupea ja isot silmät siellä kiiluu ja höyry nousee, vai onko ne jossain täritämässä bunkkerissa, että nyt on joku uusi variantti tullut sieltä, että mikä omikroni siellä nyt on ja mitä siellä on deltaa ja kaikkia ja niitä on kaikki kreikan kielen kirjaimet kohta käynyt ja ne tärisee siellä. Tällainko uskovaiset tekee? Ei, katopas ystävä, vaikka ne tekee minkälaisen liiton kuoleman ja tuonelan kanssa, vaikka mitä tapahtuu maailmassa, niin katopas ystävä tässä. Jae 16. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra, katso, minä lasken Sioniin peruskiven, koetellun kiven. Jeesusta kestää kuule koetella. Kalliin kulmakiven, lujasti perustettu. Tuli varmasti meille niin kuin jokaille selvää, että tämä on niin kuin tutkittu juttu ja tämä kestää ja näin. Jeesus kestää. Joka uskoo, se ei pakene. Joka uskoo, se ei pakene. Uskonvarainen elämä ei tule koskaan olla pakenemisperusteista. Eikä paeten kulukia. Raamattu varoittaa muuallakin siitä pakenemista. Koska jos me jotakin asiaa lähdetään pakenemaan, löydetään aina se eestä. Mä oon oppinut sen verran tässä, kun 40 vuotta harjoitellut tätä maapallon elämistä, niin minä olen oppinut, että niitä asioita, jos sen nyt kerralla ratkaisee ja hoida sinne, niin se tulee uudelleen eteen sitten. No, se nyt oli tuommoinen asia, joka tuli. Mutta huomaa tämä sana. Tämä on hirveän tärkeä. Joka uskoo, se ei pakene. Älä pelosta tee ja paeten tee ratkaisuja. Tämä on hirveän tärkeä nähdä. Koska jos sinä pelosta käsi jonkun ratkaisun teet, Jumala ei ole sitä silloin ensimmäisenä siunaamassa. Ja sitten kun niin kerroin tuossa, että mä 40 vuotta tätä vaeltanut, niin mikä se minun koronamielipide on? Mikä se minun rokotetotuus on tai koronatotuus? Roomalaiskirjan 14 ystävät on semmoinen, josta minä lähden. Ja täällä se on heti ensimmäisessä jakeessa minulle tämä. Minun koronatotuus, Maunon koronatotuus on nyt tässä. Kuunnelkaapa ystävät. Roomalaiskirje 14. Suureen mahtavaan Rooman kaupunkiin, joka oli maailman napaa ja suuri vallankumman, voitaisiin sanoa niin kuin New Yorkiin kirje tässä maailmanajassa, niin tämä roomalaiskirje. 14.1. Heikkouskoista hoivatkaa, rupeamatta väittelemään mieli. Se, mitä tulee rokotteisiin, koronaan, niin se on mielipide. Sinulla, ystävä, saa olla mielipide. Sinulla on mielipide siinä. Koronatotuus on, että se on mielipide. Ei se on, siinä ole mitään. Siis meidän ei tule etsiä siitä jotain totuutta, niin kuin meillä ei tule etsiä siitä, että onko appelsiinit vai omenat parempia.
Sinä voit elämässä käyttää siinä ja voi olla, että Antti tykkää omenasta ja minä appelsiinista tai toisinpäin. Me voimme väitellä sitä mielipidettä ja se ei kuule siitä miksikään muutu. Mutta lihava riina saadaan siinä pahimmillaan, jos se oikein menee semmoiselle puitteille. Ja juuri niin on käynyt tässä koronan kohdalla ja tähän ystävän mä haluan tätä lähteä käymään, miten tämä on saanut semmoisia puitteita ja asioita aikaiseksi. Ja tämä roomalaiskirjeen 14 meille kertoo, että kaikki semmoista, mitä me syödään tai otetaan ruumiiseen tai muut tämmöiset asiat, niin näissä pitää olla mielipidetason kysymyksiä. Tahdonvallan allaisia asioita, niin kuin sä itse tahdot ne ratkaista. Täällä sanotaan nimittäin tällä lailla, tämä osuu aika iskevästi tämä jae 3 ja 4. Koska ajattelepa rokotetta ruokana. Miksi mä näin sanon? Miksi mä vertaan näin? Monesti, jos me ollaan pahasti sairaana, tai monesti, mutta joskus, jos ollaan oikein pahasti sairaana ja jossain hoidossa, niin meillä annetaan ruoka liuoksena piikin kautta, jos on oikein pahassa tilanteessa. Monet lääkkeet on myös ruokaa, tai ne on niin kuin syötäviä, että niissä on proteiiniakin mukana ja hiilihydraatteja. Myös monet kasvit, joita voidaan syödä, on ruoka, niin kuin rosmariini esimerkiksi, se on niin kuin lääkinnällekin kasvia, se on mauste ja sitä voidaan syödä ja se on hyödyksi. Ja niin edelleen, monet semmoiset nautittavat ruokatuotteet, ne on lääkettä. Kaikki tämmöiset lääkekysymykset ja kaikki tämmöiset niin kuin rokotekysymykset, niin sopii tähän, mitä sanotaan roomalaiskirje 14 luvussa. Minäpä otan täältä muutamia jakeita, ystävä. Ja sitä 3 sanotaan, joka syö, ajattelee, joka ottaa rokotteen. Älkö halveksutko sitä, joka ei syö, joka ei ota rokotetta. Minä huomaan tämmöisiä, että on veliä, joka halveksuu sitä. Jopa syytetään, että sä oot rakkaudet, onko se ottanut piikki. Ja sitten toisinpäin. Ja joka ei syö, eli joka ei ota rokotetta, älköön tuomitko sitä, joka syö. Tästäkin mä otan pari lainausta tuossa, mitä sanon viestejä. Tämmöisen myös, että ruvetaan tuomitseen veliä, joka on ottanut rokotetta. En olisi uskonut kuule, että muutama vuosi sitten, että kun seurakunta menee näin sekaisin ja tämmöiseen tilaan, missä toinen puree ja revitään toisia ja aivan uskomattomia kommentteja tulee. Mulle tulee kuule paljon koronaviestiä. Viimeksi tänne lähtiessäni sieltä yksi kova vuodatus tulee, että sä oot Mauno nyt tehnyt sitä ja tätä ja oot tämän kommentoinut ja hirviä vuodatus koronasta. Se on kuule justiinsa se ja sama, mitä me tästä mieltä. Mutta sillä ei ole sama, mitä sinä olet mieltä Jeesuksesta Kristuksesta. Siinä on sinun pelastus. Se on ratkaisu, mitä me hänestä ajattelemme. Ja tässä jatketaankin tästä. Mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa? Oman isäntänsä edessä hän seisoo tai kaatuu, mutta hän on pysyvä pystyssä, sillä Herra on voimallinen hänen pystyssä pitämään. Sillä mitalla, millä me sitten toisiamme mittailemme, sillä meitäkin mitata ja miten me tuomitsemme, niin sillä lailla meidät tuomitaan. Ja Raamattu, kun varoittaa tästä tuomitsemisesta, se tarkoittaa nimenomaan niitä asioita, jotka ei ole Uuden testamentin niin kuin ilmoituksen sisällä. Koska Uusi testamentti esimerkiksi varoittaa, otetaan nyt tämmöinen yleinen kysymys, kuin homoseksuaalisuuden synti. Jos minä nuhtelen ihmistä, joka on homoseksuaalisuuden synnissä, niin minä olen raamatullinen, se on ihan oikein. Mutta tuomitseminen on sitten semmoista, että ruvetaan toisiltakin vaatimaan joitakin asioita. Esimerkiksi ajatellaan semmoinen, että minä rupian syömään päivässä porkkanan. Ja minä rupian täällä saarnaamaan, että jos sinä et syö nyt porkkanaa, niin sinä saat lähteä tästä. Niin se on tuomitsemista. Tai sitten minä olen sillä kannalla, että ne porkkanat, että sä niitä syöt, niin sä rupiat tuota, niin kasvaa isot hampaat eteen ja tupsu takapuolelle, ja tulee pupu sitten. Ja mä rupian tuomitsemaan, että jänis opissa, kun te syötte porkkana. Tämä on tuomitsemista. Tämä on vähän hauskaakin, mutta mä haluan tämmöisen vertauskuvan niin kuin heittää tähän, kun ihmiset menee tämmöiseen ruokakysymyksiin ja tämmöiseen ruumiin kysymyksiin. Ja tekevät niistä hyvinkin isoja kysymyksiä sitten. Ja mä otan niin kuin parikin esimerkkiä tulee mieleen. Saarnaajia, tuttuja saarnaajia. Mä en nimeä nyt mainitse tässä, koska tämä ei ole semmoinen kysymys. Yksi semmoinen tuttu saarnaaja, hän tuomitsi hyvin ankarasti kaikki,
jotka vähänkin kyseenalaistaa yleistä mielipidettä ja valtamediaa ja kaikki nämä, että ne on salaliittoteorioissa ja kaikissa näissä. Ja vaikka olikin, niin he hyvin ankarasti tämä Saarna ja veli tuomitsi ne, jotka on niin kuin rokotteita vastaan. Ja kävi niin, että kun hän otti itse koronarokotteen, niin hänelle tuli aivoveritulppa ja oli kuolla siihen. No sitten otetaan toinen veli, saarnaaja. Tämä saarnaaja taas oli ihan toisesta laidasta. Hän on saarnannut sitten sitä, että nämä koronarokotteet ja muut, että nämä on syntiä ja näitä ei tule ottaa. Ja hän joutui itse kuolemanportteille, hän sai koronavirus. Minä näen, että Jumala voi joskus niin kuin puhua meille, jos me kovin ankarasti lähdemme veljiä tuomitsemaan näissä tahdonvallan allasissa ja mielipideasioissa. Sinä saat äkkiä kuuman kiven niskas. Sinä saat äkkiä semmoisia vaikeuksia elämään. Ja se on semmoinen asia, kun mä oon paljon tutkinut kaikenlaisia saarnaajia, liikkeitä ja muuta tässä, niin se on laittanut Herran peloon, kun minä oon nähnyt ihmisiä, joita Jumala ottaa pois, sallii tapahtua asioita. Ja tapahtuu kovia juttuja. Melko monesti se on, että he on itse vetäneet päälle Jumalan viha omilla tuomitsemilla ja sanomisilla. Ja me voidaan kovastikin koetella, kun on harhaoppinen, me ollaan varma, kun me ollaan Jumalan lähettämiä Jumalan asialla. Mutta on niitä asioita, jos me lähdetään ajamaan jotakin muuta, joka ei ole semmoinen Jumalalta tullut totuus tai asia, niin siinä voidaan joutua erittäin kovinkin paikkoihin. Ja sitten tässä niin kuin semmoinen yksikin näkökulma, kun otetaan tämä rokotekysymys vaikka, kun toista on ottanut ja toista ei ole ottanut. Niin edelleen. Ja tietysti osapuolen velistä ottanut osaajia. Se ei mulle kuulla eikä mua kiinnostakaan. Niin tässäkin on niin kuin hirveän hyvä ymmärtää, että niin kuin ruoan suhteen. Niin on veliä esimerkiksi, jotka ajatellaan ruisleipä. Toisille se on oikein hyvä ja se on kuituja ja tämmöisiä elimistöjä. Toinen ottaa ruisleipä elimistöjä ja menee ihan sekaisin. Ja samoin kun meillä tulee nyt näitä erilaisia diettejä ja ruokaympyröitä on vaikka minkälaisia ja ne muuttuu joka vuosi ja on tutkimusta ja ihmiset tykkää toista ja toisille tulee halu syödä jotakin ja tällä. Niin mä uskon, että toiselle piikki on hyvä ja tarpeellinen. Ja mä uskon, että toiselle taas joku vitamiinien käyttö tai raitis ilma, niin se on se lääke. Ja tässäkin mielessä mä uskon, että Jumala johdattaa meitä jokaista ihan omalla tavalla erilaisissa tilanteissa. Ja meillä pitää olla vapaus. Jos toisen kokee mennä noin, niin menee noin ja toinen näin, niin menee näin näissä kysymyksissä. Ja se on hyvää silloin. Ja silloin siinä ei ole mitään semmoista ongelmaa sitten, kun mennään tällään. Ja tässä semmoinen, mihin tämä auttaa niin näkökulmaa isontamaan, niin jatketaan tätä lukua. Täältä otetaan... No tuosta jakeesta 5 mennään eteenpäin, jakeeseen 7. Toinen pitää yhden päivän toista parempana, toinen pitää kaikki päivät yhtä hyvin. Tämäkin olisi hyvä meidän ystävillemme adventtiseurakunnissa ja näissä judaistisissa puolissa ja tämmöisissä, niin muistaa, että kyllä sä sitä sapattia voit pitää jos haluat, mutta älä tuomitse toista, joka ei pidä. Äläkä ajattele ihtiäs parempana sen takia. Meillä on vapaus tässä. Et jos sä koet sen sapattiaterian hienoksi, niin mikä siinä, Herra siunakkoossa. Toinen pitää yhden päivän toista parempana, toinen pitää kaikki päivät yhtä hyvinä. Kuki olkoon omassa mielessään täysin varma. Tämä oman tunnon vapaus. Joka valikoi päiviä, se valikoi Herran tähden. Joka ei syö, tai ajatella, ettei ota rokotetta, se syö. Tai siis ottaa rokotteen, joka syö. Se syö Herran tähden, hän ottaa Herran tähden sen rokotteen. Ehkä niin kuin yksi veli tuossa sanoi, että hänellä niin koki sellaista kutsua, että jos lähtee käymään nämmöisissä vanhusten taloilla evankelioimassa, niin pitäisi varmaan ottaa piikki, että sinne pääsisi. Hänellä on niin hyvä ajatus siinä. Sillä hän kiittää Jumalaa, joka ei syö, ajatellaan jälleen sitä, että joka ei ota rokotetta, se on Herran tähden syömättä ja kiittää Jumalaa. Ehtäkö meillä saisi olla tämmöinen näkökulma tässä? Sillä ei kukaan meistä elä itsellensä, eikä kukaan kuole itsellensä. Jumalan käsissä on meidän kaikkien elämämme, mitä me otammekin ja mitä me emme ota. Ja tässä niin kuin tämä, miten Paavali vei tämän, niin ajattelee vähän sitä toistenkin parasta, toisen näkökulmaa, toisen uskoa ja toisen ajatusta. Musta se olisi semmoinen hyvä, että välillä niin kuin nähtäisiin, koska mä itse asemoitunut tässä. Sillä on vähän niin kuin keskitielle, että voisi sanoa sillä, että minusta valtamedia uskovaista,
musta ei tuu ja salaliittoteoreetikoksi en halua tulla. Niin siinä on vähän semmoinen niinku kans kysymys, että tämä niinku näkee nämä niinku molemmat puolet näissä tämmöisissä kysymyksissä. Se on ollut kyllä haastavaa, koska mä oon niinku oikeastaan molemmat puolet suuttunut sitten, että ne, jotka on niinku vahvasti ottanut useita piikkejä, ne sitten, miksi mä oon ottanut piikkejä, otan jo se piikkiä. Toinen puoli sitten, kun mä oon rauhoitellut näitä hullumpia juttuja, että no, sä oot ihan valtamedia uskonen. Niinku, tää on niinku hirviä, kun tässä revittää niinku ihan kahtiakkoja. Pitäisi johonkin suuntaan mukaan ruveta tässä kallistua, kun mä en tähän ollenkaan lähteä kallistua, kun mä en pidä tätä ollenkaan niin uskon kohteena enkä semmoisena asiana. Mutta tässä olisi hyvä niin ajatella sitä toista puolta ja sillä, että se vapaus on siinä, että me ei vaadita sitä toiselta. Että nytkin on joulu ja täällä on toinen syö kinkkua ja toinen ei. Ja mä uskon, että kaikilla on omat syynsä ja toinen saattaa syödä, se tykkää mausta ja toinen on taas sillä, että se on vähän dietillä, että se tulee paljon kaloreita en tykkää ja muuta. Ja ihmiset voi ajatella niin kuinka itse haluaakin, koska jotenkin mua puhutteli hyvin vahvasti, kun veli laittoi mulle uutisen ja se oli maaseudun tulevaisuudesta. Hyvin harvinainen tapaus. 22.11. tämmöinen uutinen pari viikon takaa. Ja uutisotsikko kuuluu näin. Uroshirvien mittelö päättyi traagisesti yön pimeydessä. Sarvet tarttuivat niin tiukasti yhteen, että niitä ei saatu edes taistelun jälkeen irti. Ja uutisotsikko juttu kertoo, kaksi uroshirviä löytyi aamulla pellolta kuolleina, sarvet toisiinsa tiukasti kiinnittyneen. Kuolinkamppailu oli kestänyt yöllä tunteja, mikä saa lähistön koirat villeiksi. Tämä on hyvin kuvaavaa mun mielestä kaikki tässä. Kahden uroshirven hegemoniataistelu muuttui kuolinkamppailuksi Tohomajärven murtoon kylässä yön hetkinä. Onkohan näin, että kun näitä aikasannuita tappeluita ja muita väännetään, niin toisten sarvissa niin hegemonia siellä, että se uroshirvi toista vastaan ja öristää siellä ja väännetään ja käännetään ja koirat vaan ympärillä räksyttää siellä. Ja lopputulema on, että niin tässä niin se oli se ilmeisesti se toinen hirvi sitten loppujen lopuksi niin kuollut siinä ja painunut alas ja vetänyt se kuolevankin mukana ja sinne oli molemmat mörrikät painunut alas. Ja niin oli mennyt ja mädäntynyt, ettei se lihasta ollut kenellekään hyötyä se lopputulema. Ja sinne menivät ja sinne jäivät. Onkohan tässä jotain Jumalan puhetta myös meidän ajalle? Ja myös meidän hengellisiin kysymyksiin ja myös tämmöisiin ajallisiin kysymyksiin. Että onko tässä semmoinen sarvilla puskemista takana näissä kysymyksissä? Hebrealaiskirje. On semmoinen, joka näistä ruokajutuista puhuu jotakin. Mä otan sieltä pari jaetta. Mä otan tässä kuningas Jaakon käännöksen mukaan tästä tämä toista jaetta. Otetaan 13. luku hebrealaisia, siitä jake 8-9. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ystävä, tämä on hirveän tärkeä, kun mennään tähän kysymykseen. Viimeinen luku hebrealaista, jae 8. Sama eilen ja tänään iankaikkisesti. Tänä päivänä tulee valtavasti tämmöisiä restauraatio-oppia ja tulee semmoista oppia, että armolahajat on lakanneet, se kuuluu vaan sinne alakuseurakuntaan, että Jeesus on muuttunut nyt, ettei enää sairaita paranna tai enää profeetioita tuu tai muuta. Ja sitten samalla lailla sanotaan, että eikö nyt että sun pitää lähteä omasta seurakunnasta ja sun pitää nyt lähteä tämmöiseen liikkeeseen tai tuommoiseen, sä et voi mennä sinne ja muuta. Ja tulee tämmöisiä kaikkia uusia juttuja, niin aina mietin, että mitenkäs ennen on menty. Miten apostolit menevät, miten seurakunnan aikana historiassa asiat ymmärretty ja tutkittu, ettei mentäisi vaan johonkin uuteen juttuun, joka onkin hyvin vierasta Raamatulla. Koska tämä seuraava jae sanoo, ja siihen liittyy nämä ruokasäädökset, ja tämä on niin kuin tämä ruokasäädös, jälleen vertaan sitä tuohon kysymykseen näistä rokotteista. Älkää antako monenlaisten ja vieraiden oppien itseänne vietellä. Katoppas vaan, kun harhaopeissa ja tämmössä, niin se on kiehtova juttu, ne viettelee, niin kuin vieras nainen. Ne kutkuttaa, että hei, Eero, täällä olisi jotain.
mielenkiintoista. Salattua tietoa, mitä sä et tiedä. Se kuule mistään muualta. Älkää antako monenlaista ja vieraiden oppia itseäni vielä. Sillä on hyvä, että sydän saa vahvistusta armosta. Ensimmäinen kysymys aina, että perustuuko nämä Jumalan armoon? Jumalan ansiattomaan rakkauteen meitä kohtaan uskon perusteella. Eikä ruuista, ajattele rokotteista, joista ne, jotka niitä menoja ovat noudattaneet, eivät ole mitään hyötyneet. Kuningas Jaakon käännös sanoo tuo loppuosan hieman eri lailla. Siinä sanotaan tällä, them that have been occupied therein, eli ne, jotka ovat olleet varattuina niissä. Occupied. Muistan, että joitakin vuosia sitten oli semmoinen liike kuin Occupy Wall Street. Ne vallotti niin kuin sen ja se oli vähän niin kuin elokapina nyt, niin se oli siellä Wall Streetillä. Ne menivät seisomaan ja valtaamaan sen. Niin nämä Occupy-sana tarkoittaa, että vallottaa jonkun. Se on erikoinen, että tulee joku vieras oppi. Jos ruvetaan tekemään jotain hengellistä tai jotain asiaa, tai viedään johonkin semmoiselle ulottuvuuksille. Niin kuin tämä rokotteitakin, tämä hengellistä ainakin kahdella tavalla. Yksi on ne, että sanotaan, että sä et ole oikein kunnolla uskossakaan, jos tämä piikkiä ottanut, kun sä oot niin rakkaudetun, että sä ajattelet toisten parasta. Ja toiset taas sanoo, että ei suinkaan, että jos sä otat tämä piikin, niin sä oot täysin epäuskon, että sä et luota Jumalan armo ollenkaan. Ja nämä on niin kuin ihan hulluja juttuja. Ei se siinä, että otanko mä joulukinkkua tai enko ota, niin se liittyy mun uskoon yhtään millään tavalla. Mutta tässä niin tämä, että on varattuina niissä, okkupaita, ne on niin kuin kiireellisiä, niin se on niin kuin kiinni siinä, niin joku asia tulee, niin se valtaa. Eli meillä on vaikka minkälaisia oppeja, mä tiedän, ihmiselle tulee semmoisia virtauksia, niin jos se nousee niin kuin ykköseksi, että sä rupeat siitä vauhkaisemaan, vaikka se sapattikysymys, se tulee niin kuin tosi kovaksi, että jes, tämä sapattihomma, ja tarkasti kello 18 Jerusalemissa alkaa, ja siitä taas aamu kello 6, ja sitä tarkasti noudatetaan, ja silloin ei lasketaan jokainen askelle, että ne on liikaa kävelyä, ja jotain muuta lähettää siihen ihan niin kuin hulluimpaan malliin, se rupeaa vallitsemaan, se on se pääasiaksi tulee, ja se kulmakivi ei olekaan enää Kristus, joka pitää kaiken kasassa ja kiinni, vaan siihen tuleekin joku muu ja se rupeaa hallitsemaan. Ja mä oon huomannut niitä ystäviä, jotka on sitten lähteneet tähän koronahommaan, niin se rupeaa vallitsemaan heitä. Ja mä oon niin surussaan kahtonut näitä, jotka pyörittää näistä koronasta, rokotteista ja rajoituksista näitä juttuja, niin se on ihan niin kuin kumpuaa siellä, että ne saattaa olla joku Facebook tai Twitterin tai joku YouTube, niin se on ihan täynnä pelkästään sitä. Eikö he julista Jeesusta? Ja mulle tulee hirviä määrä päivässä, kun mulla sattuu olla Facebookissa paljon kavereita ja YouTubessa, sähköpostia ja muuta, niin jatkuvasti tulee näitä koronauutisia. Niitä tulee kuule ihan valtavasti. Tulee vaikka minkälaista tietoa, milloin mitäkin asiantuntijaa sanonut ja tiedemies, ja niitä on koko ajan tulleet. Mä voin sanoa vaan pettymyksi niille, jotka niitä mulle paljon lähettää, että minä en katso niitä. Sori. Mä alkuun vilkasin niitä ja mulle riitti se, niin sitä kaliberia. Mä pääsin jo niin jyvälle, mikä se perusidea siellä on. Mä en rupia niitä kahtomaan, enkä aikaani käyttää, koska mulle ei riitä aika, jos mä lähden semmosia pyörittämään tätä koronapostia, jota tulee valtavasti. Mutta tämmöiseltäkin ystäviltä kysyy, että onko Jeesus todella käskenyt, että menkää kaikkeen maailmaan ja jakakaa koronatotuutta kaikille ihmisille? Käyttäkää aikani siihen, että puhutte vain rokotteista ja tämä on niinku se pääkysymys. Tämä on nyt tullut. Tai missä Raamatussa viimeisenä päivinä kerrotaan, että tämä on niinku pääasia, jota pitää ruveta julistamaan ihmisille. Jopa viimeisenä päivinä se enkeli, joka lentää taivaalla, niin ei se huuda siellä, että korona tai rokote, ota rokote, älä ota rokotetta. Ei se huua tämmöisiä. Se julistaa iankaikkista evankeliumia, sanotaan Raamatussa. Se on sana rististä. Usko Herraa Jeesukseen, niin sinä pelastut. Saat syntis anteeksi ja uuden elämän. Sitä julistetaan. Sitä puhutaan siellä ilmestyskirjassa, niin kuin kaikkina aikoina, koska Jumalalla ei ole mitään muuta pelastussuunnitelmaa. Ja yksi semmoinen, mihin mä oon kahtonut sitten niitäkin ystäviä, uskovaisia, jotka menee tähän, mikä mielestä mun mielestä on kaikki niin kuin ihan lihan mielen tuotoksia, menee syvälle näihin koronajuttuihin, tai sitten näihin koronapelekoihin ja sitten seuraa uutisia tai mitä seuraakin.
niin sen mä pistän merkille, että se ei koskaan me päädy siihen, että ne rukoilis. Mä en näe mitään näissä ryhmissä, että ne hartaasti rukoilista, Herra, estä nyt tämä piikki, tai sitten toisen puolelle, että hyvin hartaasti rukoiltaisiin, että Herra, pysäytä tämä koronavirus. Vaan kummallakin puolella näyttää olevan, että se heidän sanomansa vie lihan tekoihin. Että siellä puhutaan, että nyt pitää lähteä protesteihin ja niitä kuvata. Ai ai, nyt on ollut mielenosoitus, onpa mahtavaa. Tai toisella puolella, että ei, kyllä nyt pitää lähteä ottaa nämä kaikki passit ja muut sitten. Ja kaikki kortit ja muut sitten, että varmasti ollaan nyt kuolema vältetty, niin... Tämä on jotenkin hyvin erikoista, että tämä ei vie semmoisia ollenkaan, että jos taas Herrasta tämä sanoma, niin se aina synnyttää rukousta. Se vie pyhityksen, se vie parannuksen, se vie etsi Herran kasvoja. Mutta mitä se vie pelekoihin, se vie lihantekoihin, joten se ei ole Jumalasta tullut. Kun mä katson näitä ystäviä, jotka on mennyt tähän ja... Mä otan yhden Jaakobin kirjeen paikan, ennen kuin menen tuohon noihin kommentteihin, mutta täytyy sanoa, että meillä on hyvä aina miettiä, mitä me sanomme ja teemme, niin kuin minäkin aina tässä mietin, että mitä tässä nyt tulee sanottu, ja kyllä rukoillut tässä, että Herra johtaa, mutta ystävä, luetaanpa tämän Jaakobin kirjeen paikka, ennen kuin minä nyt sanon sitten tässä se enempää. Jaakobin kirjeen ensimmäinen luku ja jae 25 ja 26. Mutta joka katsoo täydelliseen lakiin, vapauden lakiin. Katsopa, mitä vapaus meille tuo mukana. Ja pysyy siinä, eikä ole muistamaton kuulija, vaan todellinen tekijä. Hän on oleva autuas tekemisessä. Meillä on vapaus ja autuas tekeminen. Vapaus ja velvollisuus kulkevat käsi kädessä. Meillä on sananvapaus sanoa asioita, mutta olisi hyvä miettiä, että mitäs... 10 vuoden päästä ne, mitä minä olen sanonut tai tehnyt, vaikuttaa. Hyvin harvat ihmiset miettii niin pidemmällä tähtäimellä, että mikä on niin seuraus kaikelle sille, mitä tulee tehtyä tai saarnattua tai johdettua. Jae 26 sanoo, jos joku luulee olevansa Jumalan palvelija, mutta ei hillitse kieltää, vaan pettää sydämensä, niin hänen Jumalan palveluksensa on turha. Ystävät, tässä tulee pari rumaa sanaa, mutta mä luen pari suoraa lainausta esimerkkeinä, jotka on muutamia päiviä sitten saanut viestiä, kun on käsitellyt ihmisiä, jotka on lähtenyt innostumaan näistä koronakysymyksistä sitten hyvin vahvasti ja on hengellistäneet sen. Yksi kommentti oli tämmöinen. Mitä vittua sä tiedät mun tämänhetkisestä elämästä? Et mitään. Kuvittelet suurimmaksi osaksi pääsisällä asiat ja sitten julistat näitä kuvitelmiäsi objektiivisena totuutena. Tämmöinen oli eräs veli, sanoi yhteensä uskovan. Toinen mies. En aio ottaa ikinä tuota pistosta. Mieluummin kuolen kuin alistun Bill Gatesin paskaan. Mä en ole koskaan saanut niin paljon kiroilevia, lihallisia... Ja raivostuneita kommentteja, kun nyt korona-aikana, joka ihmiset on mennyt. Siis aivan uskomatonta, nämä oli siistejä vielä. Aivan uskomatonta, minkälaisia räjähdyksiä ihmiset on saaneet. Ja mä en jotenkin näe, että ne Jumalan henki olisi täyttänyt heitä, jotka viipyvät sitten noiden videoiden tai asioiden äärellä ja tutkivat noita. Kun sinne tarvii tämmöisiä sanoja lisäällä, jotka ei kuulu kristilliseen viitekehystyyn, eikä meidän suuhun, niin kuin pyysin anteeksi, kun näitä nyt mainin, niin tämmöisiä tulee sitten. Mutta ei ainoastaan tämmöisiä kirouksia, vaan on toisenlaisiakin, mitä äkkinäisesti sanotaan ja vihastutaan ja tuomitaan sitten. Minäpäs luen, tämä veli laitto mulle. Tämä on vanha mies, jo tämä on eläkeikäinen, onkohan tämä 70 tämä mies sitten, ja uskovainen mies, toinen, koska se keski-ikäinen mies, niin hänelle laittoi viestin näin. Hän kertoo tällä tämä vanhempi mies, uskovainen. Tapasin eilen erään veljen, ja hän oli Bluetoothin kautta jo kauan seurannut rokotettuja. Väitti, ettei se ole mikään koronavilkku, vaan ilmaisee rokotteen mukana pistettyjen sirujen lajin ja määrän. Meinasi, että nyt olen eksytetty ja olen uuden maailman hallinnon täydellisesti kontrolloima.
ja että olen ottanut sirun esiasteen jo elimistöni rokotteessa, joka voi siirtyä siitä otsaan tai käteen. Ja tämä mies uskoo ihan, niin kuin ihan täysille, tai joka tälle vanhalle veljelle lähti syyttämään sitten siinä, että sä oot eksytetty ja sä oot niin kuin uuden maailman kontrolloimaan, ettei se mitään, että sä oot Jeesuksen verellä ostettu ja sä Jumalan sanaa haluat seurata ja noudattaa, että se on ihan tyhjää, sillä ei ole enää mitään väliä, sä oot ottanut piikin, se on pois siitä, se on kaputtu. Niin kannattaisi harkita kyllä sanojansa, kun menee vuosia eteenpäin ja mitä niistä joutuu tekemään tiliä kaikesta. Tämmöisiä, tämä on yksi esimerkki. Voin miettiä ja kuvitella sen kuhinan, mikä siellä sosiaalisessa mediassa menee, jossa toisia pistellään, niin kuin ampiaiset siellä laitetaan tämmöisiä piikitysviestejä. Ja siellä revitään toisia ja syödään toisia, tämä samanlaisia juttuja siinä ja heitellään siinä. Ja tämänkin haluan sanoa niin kuin uudesta maailmanjärjestyksestä, koska minä en kannata uutta maailmanjärjestystä. Minä olen kriittinen tähän koko lopun globalisaatiolle ja tälle. Mutta ei se tarkoita, että minun tarvitsee niin kuin lääketiede heittää romukoppaa. Otetaan esimerkiksi Donald Trump ja Vladimir Putin, jotka molemmat on konservatiivisia, ajaa niin kuin kristillisiä arvoja tämmöistä globaalin maailmanjärjestystä vastaan. Ja kumpikin on niin kuin rokotteet ottanut ja on niiden puolesta. Trumpihan aiheutti kovaa kuohuntaa tuossa, kun hän kehotti ottamaan rokotteita sitten. Sitten hän nyt jotkut näki, että no nyt se Trumpi on ihan, että se onkin antikristus sen takia, että se on jotain muuta nyt, kun se sanoikin tämmöiseen. Ja ne ihan niin kuin pyörittää nämä jutut aivan mahdottomalle tielle ja mahdottomiin ulottuvuuksiin. Mulla olisi tässä vielä jotain sanaa. Mä palaan tuonne roomalaiskirjeeseen, että mulla olisi ollut tuossa yksi alue, mutta mä en tuohon nyt tällä erittäin mene. Otetaan roomalaiskirje 14 ja palataan sinne vielä yhä lyhyeksi pätkäksi. Mä ystävä rohkaisen sinua, että joka olet kuuntelemassa, niin lue tämä roomalaiskirje. 14 luku, voit lukea kolossalaiskirjeen toisen luvun, se puhuu paljolti samasta asiasta. Ja rukoilet ja mietit, että onko se näin vai miten nämä asiat tulisi kääntyä. Mä otan tuosta jakeesta 16 ja 17. Älkää siis antako sen hyvän, mikä teillä on, joutua herjattavaksi. Olisi hyvä joskus kahtua, miltä se näyttää ulkoa päin. Niin kuin out of the box se meidän homma. Se meidän tekeminen ja se eläminen. Ja miltä se mahtaa näyttäytyä, jos sä esimerkiksi oot uskovainen ja sä jaat niitä villeempiä pilkeitä juttuja ja muita siellä, päivät pitkät siellä ja niitä mesuat ja uurat ja saatat kiroilla vielä sinne ja muuta väliä, nyrkkiymiöitä ja vaikka minkälaisia sinne vihaisia kasvoja ja kaikkia sitten ja muuta, niin tuleekohan siitä semmoinen, että tuo on kyllä uskossa Jeesus? Onko siinä Kristuksen tuntemisen tuoksu vai jotain muuta? Ettei se joutuisi herjattavaksi se hyvä, mitä meissä on. Sitten sanotaan, sillä ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista. Nimenomaan, jos tämmöiset asiat nousee pääasiaan, niin se herkästi joutuu herjattavaksi. Voisi sanoa, että Jumalan valtakunta ei ole rokottamista ja rokottamattomuutta, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Kiitos Jumala. Joka tässä kohden palvelee Kristusta, se on Jumalalle otollinen ja ihmisille kelvollinen. Ja vielä sanotaankin, niin tavoitelkaamme siis sitä. Mieti ystävä, tavoittaako tämmöiset jutut, jos me mennään näihin ääripäihin, niin tavoittaako tätä juttua, mitä tässä sanotaan. Niin tavoitelkaa siis sitä, mikä edistää rauhaa, ei lietso sotaa siis, ja keskinäistä rakentumista. Ei irtaantumista lahkoihin ja lohkoihin, vaan keskinäistä rakentumista ja rauhaa. Tätä pitäisi miettiä. Tämä on niin kuin semmoinen, mihin tulisi tavoiteltava asia ja semmoinen, mihin mennä. Ja mitä mä itse olen sitten tässä koronakriisin aikana sitten, kun on näitä ääripäitä tässä niin, ja kaikenlaista, niin oikeastaan kolme asiaa, mihin mä olen keskittynyt. En tiedä, onko siinä hyvin onnistunut, mutta yksi on ollut sananviljely. Tämä on koettanut jotenkin syvällisemmin päästä Raamattuun vähän miettiä. Ja ehkä jonkun verran nyt ollut tässä sitten, mikä onkin toisenakin asiana tässä,
tässä niin on perhe ja lapset. Mä oon ollut niiden kanssa ja on pikkusen ehkä vähän hidastanut niitä, että ei ehkä nyt aina joka viikko tullut saarnoja tai muita. Niin nämä kolme asiaa, missä mä oon itse henkilökohtaisesti, kun puhutaan esikuvasta, niin yksi on ollut sana, sen viljely, evankeliointi, traktaattia, jakaminen, tolopeudellisten ja niin edelleen, oma elämään tutkiminen, sanaa syvemmin, kommentaareja, kirjoja. Toinen alue sitten on ollut perhelapset, niiden kanssa kotona vietä aikaa, joulu, rauhallinen joulu perheen kanssa. Joku kysynyt, että miten mun kaksospojat jaksaa, niin jaksaa oikein hienosti, kasvaa ja syö samanlaisia kaljupäitä kuin minäkin. Ja sitten kolmas asia, rukous. Meillä on korona-aikana johdattunut veljen kotonaan pietty ja vähän muuallakin rukousiltoja. Ja siellä ollaan istuttu ja osa veljistä on siinä ollutkin paikalla ja ne on ollut hyviä. Nämä kolme aluetta on ollut semmosia. Ja voi sanoa, että näitä kolmia voi ihan täydellisesti harjoittaa ilman koronapassia. Ja voin miettiä, että suuri osa näistäkin, mihin tämä koronapassi on laitettu, niin yksi veli sen risti ihan vietä syntipassi. Ne on melkein kaikki semmoiset paikat, mihin koronapassia vaaditaan, niin siellä enemmän pitää vähempi syntiä tehdä. No sitten on joitakin kirkkojakin, joihin on otettu, ja seurakuntia sitten, joihin on passia otettu. Sitä minä vaan ihmettelen, kun Jeesus käski kutsua tykönsä kaikki sairaat ja kaikki rammat ja kaikki heikot ja muut, niin pitääkö siellä ovella kysyä, että oi sinä sairas ja rampa, että onko sulla koronapassi? Ei ole, joo, Jeesus ei voi auttaa sua, mene pois. Jotenkin se on mun mielestä hirveä vierasta kristillisyydelle, joka perustuu semmoiseen, että ei ole miestä ja naista. Ei ole barbaaria, ei skyyttalaista, ei mitään, me on kaikki samalla viivalla, ei ole kreikkalaista, juutalaista. Se on jotenkin hyvin vieras siihen ja sitten, että se on syrjivä ja muutenkin semmoinen, että mä ymmärrän, että kapakat ja tuolla antaa maailman tehdä ja rypiskellä, miten päin siellä haluaa ja ne saa vaikka minkälaiset passit ja vaikka minkälaiset viisumit laittaa sinne kapakoihinsa. Mutta seurakunta, tässä kyllä minä niin olen pitänyt tätä hanketta huonona. Ja se on mun mielipide siinä ja varmasti me voimme kokoontua, se voi olla parempikin, että jos me kotikokouksia ruvetaan pitämään sitten, jos menee puitteet vaikeaksi, niin minä voin sanoa omasta kokemuksesta, että on melkein parempia kokouksia kuitenkin sitten, että se liturgia ja muotomaneut vaan vähenee siitä ja pido paranee siitä, kun väki vähenee. Sananlaskuissa on yksi semmoinen paikka, kun ystävä mietit näitä meidän aikoja ja meitä aina haluttaisiin johonkin niin kuin suuntaan lähteä ja meitä vetää ääri vasemmalle ja ääri oikealle ja pitää muistaa siinäkin, että aikanaan kun me puhuttiin, että oli paha natsi-Saksa ääri oikeisto, niin siellä oli ääri vasemmisto, kommunistit ja kummatkin tappoivat hirveän määrä ihmisiä. Kummassakin oli siis vihaa henkiä, semmoinen Kainin henki, joka vihaa veljäänsä. Niin kummastakin näistä tulee palata keskitielle ja totuuden tielle. Täällä sanotaan tällainen sanalaskuja, mitä veljen kanssa tuossa luettikin aikaisemmin. Täältä saa paljon elämää viisautta. Vaikka et olisi uskossa Jeesukseen ja luet sanalaskuja ja teet niiden mukaan, niin sä voit todeta, että se on niin ja aamen. Toki kannattaa tulla uskoon, niin sä saat voimankin sitten elää pyhä elämä ennen kaikkea sielulle rauha ja iankaikkisen elämä, että joudu elevettiin. Sananlaskut 4. luku ja täältä jakeesta 25. Katsokoon sinun silmäsi suoraan, eteenpäin olkoon katseesi luotu. Tämäkin kertoo jotakin, eli siis se päämäärä, sä katsot sinne, sä et katso vierustoveria, sä et katso takaisin sinne maailmaan tai muuta. Siellä on monesti niin kuin puolisossa riiputaan, ystävässä riiputaan tai jossakin, tai olosuhteista ja niitä syytellä ja katkeroidutaan. Pitää katsoa etellä taivaaseen, niin on siunnaus. Sitten sanotaan, tasoita polku jaloillesi, johon tulee nämä evankeliumin hyvät saappaat. Ja kaikki sinun tiesi olkoot vakaat. Älä lähde hötkyilleen semmoisiin asioihin, joissa et pysty vakaasti menemään rauhassa astumaan. Äläkä tee mitään päätöksiä, jos sulle ei ole rauhaa. Älä poikkea oikeaan, älä vasempaan. Väistä jalkasi pahasta. Eli äärimmäisessä päissä aina niin kuin paha. Niin kuin toisella puolella on äärikarismaatikkoita, mitä tänä päivänä nähdään. Karismaattisuus menee niin villiksi, että kaikki henget otetaan vastaan, jopa haudoilta lähdetään soukkaamaan henkeä. Ja
se on ihan järkyttävää, mihin on siellä menty ja minkälaisia voimavaikutuksia on tätä Seinäjoella asti ollut ja koettu. Ja minäkin olen kokenut niistä Jumalan armosta vapautunut, niistä riivaajavaikutuksista. No sitten toisella puolella on tämmöinen järkeesoppinen sessationalismi, joka sanoo, että kielellä puhuminenkin on syntiä. No semmoistakin kuuluu tänä päivänä Suomessa. Jos puhut kielellä, niin teet syntiä. Että se pitää kaikki lakata tämmöinen. Täällä nämä äärimmäiset toiset päät, ja se on niin helppo mennä noihin ääripäihin. Siellä yhdellä puolella, kun ajatellaan, että siellä on liberaaliteologia, se on semmoista nypläämistä siellä ihmisoppia ja filosofioiden kanssa. Ja toisella päällä on semmoinen legalistinen kirjaime, kuollettavan kirjaimen kanssa vääntelyjä siellä on. Ja ne on loppujen lopuksi ne on hyvin samanlaisia. Kumpikaan ei löytänyt Jeesusta, joka on suoraan siellä edessä. Jossa meillä on kyllä myös se vapaus, mitä liberaalit etsii, ja myös se Jumalan totuus, jota legalistit etsii. Jeesuksessa nimittäin on ne kaikki vastaukset, ja vai hänessä onnistuu tämmöinen tie. Ja siksi mä otan tältä Johanneksen evankeliumista tämmöisen tärkeän paikan, mä menen ystävät tähän loppuun, jaksata ihan vielä viime henkäyksen tässä, niin Johanneksen evankeliumin 19. luku. Täällä on tämmöinen, minkä mä haluan lukea, kun mä aloitin tuosta Jeesuksesta, hänellä oli yksi tilanne siellä kysymyksessä keisarin kanssa, ja nyt ollaan Pilatuksen edessä. Ja jälleen täällä Jeesus, tämä näkökulma avaa meille. Tämä on hirveän tärkeä, yksi tärkeimpiä paikkoja mun mielestä, niin kuin mitä mä itse tykkään tästä. Tämä varmaan monta juttua on, niin kuin te tykkäätte ja löydätte semmoisia siunaavia paikkoja, en tiedä, tykkää sanaa nyt tuli tässä, mutta semmoisia siunaavia paikkoja evankeliumeissa, mutta tämä on jotenkin mulle, kun miettii, minkälaisessa elämässä ja maailmassa ja tilanteessa me elämme, ja vaikka meidän mihin oikeutetaan, mihin vietäisiin, niin nähdä tämä, miten Jeesus on täällä Pilatuksen edessä, Johannes 19 ja 8 jakeesta. Kun nyt Pilatus kuuli tämän sanan, pelkäsi hän vielä enemmän. Monesti ne pelekään nämä suuret hallitsijat tämmöisetkin. Ja meni taas sisälle palatsiin ja sanoi Jeesukselle, mistä sinä olet? Mutta Jeesus ei hänelle vastannut. Ei ruveta tätä poliittisen kysymyksen ollut. Niin Pilatus sanoi hänelle, etkö puhu minulle, etkö tiedä, että minulla on valta sinut päästä ja minulla on valta sinut ristiin naulita. Ja inhimillisestihän se näyttää näin, niin kuin ne on, jos joku poliisi tulee, sillä on paljon valtaa ja tällä. Mutta Jeesus avasi tämän uskon näköalaa. Tämä on hirveän tärkeä tämä seuraava jäi. Tämän jakeen totuuden varassa sinä pärjäät, vaikka sinä olisit islamistien leirillä tai mihin tahansa sinut vietäisi. Mitä voisit kuvitella maailmassa pahimpia paikkoja? Jeesus vastasi, sinulla ei olisi mitään valtaa minun, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Muista Raamatussakin kuvataan antikristus ja peto, maailman niin kuin pahin ihminen. Niin sillekin sanotaan, että sille annettiin valta. Ei sillä itsellä ollut mitään paukkia. Jumalan sallimuksesta. Ellei sitä olisi sinulle annettu, sen tähden on se synti suurempi, joka jätti minut sinun käsiisi. Tämän tähden Pilatus koetti päästää hänet irti, sanotaankin, sitten eteenpäin. Mutta sitten tapahtui Jumalan säätämys, joka täytyikin tapahtua siinä. Ja täytyy mennä niin kuin Jumalan asian nähnyt ja mennyt tällä. Jeesus ei missään puutu, eikä apostolit Kristuksen hengessä Rooma hirmuvalta. Jotkut kauhistelevat, että oi, meihin tulee nyt piikkiä ja meille nyt tämmöistä ja tuommoista laitetaan ja miten meille käy sitten ja että ne joku surmaa täällä tai jotain muuta. Alkuseurakunnan apostolit, niin niillä oli ilo asia, sai kuolla Jeesuksen tähän. Sai marttyrin kruunun ja sai seurata Jeesusta loppuun asti. Kiitos Jumalalle. Miten se meidän aikana näyttäytyy? Minäpä luen, ystävät, tässä yksi viesti, jonka yksi laittoi sähköpostiin. Mä en sijättää tuossa lukematta, mutta luen sen vielä tähän kohtaan. Kahtokaapa. Mitenkä voi ihminen olla hengellistänyt nämä asiat ja miten tämä on saanut jonkun niin kuin vallan tästä henkilöstä. Tämmöinen kuin Outi Kappelin laittanut tuota, niin sähköpostiviestin tuossa ja hän kirjoitti tällainen sitten. Kahtoi hänen sivuaan, oli hyvin paljon
blogisivu, jossa oli armosta ja rakkaudesta ja muusta, niin mä aika hämmentynytkö, mitä hän kirjoittaa tässä. Kuunnelkaapa. Sairas maailmamme hoipertelee kuin juopunut jonkinlaisen massapsykoosin lumoamana. Odotetaan alati uusia viranomaisten tiedustustilaisuuden, joissa kerrotaan, mikä variantti nyt on meneillä ja kuinka se seuraava piikki antaa siihen hyvän suojan. Itse en halua enkä pysty enää katsomaan yhtä tiedustustilaisuutta. Läpipuskeva saatanallinen valhehenki on niin läpitunkeva, että voin suoranaisesti pahoin. Tiesitkö, että jo vuosia ennen koronaa maailmaa hallitsevalla luciferistisella eliitillä oli kirjattuna tarkka päivämäärä, kuukausi ja vuosi, milloin mikäkin variantti ilmestyy, outoa vai mitä? Mutta muista minua sitten, kenties kevästalvesta, kun aletaan puhua Marburg-viruksesta, eräänlaista Ebolan kaltaista verenvuototaudista. Ja siihen on tietenkin jo piikki. Risiiniöljy. Tappava risiiniöljy. Se verenvuoto ei johdu mistään viruksesta, vaan piikkiproteiinista, eli juuri näistä piikeistä. Koko korona on suunniteltu piikkejä varten, ei piikit koronaa. Ehkä sanot valeuutisia, ei tuommoista kauheutta ole. Kuten sanottu, totuus ei pala tulessakaan. Ennemmin tai myöhemmin se tulee aina ilmi. Rukoukseni en, että jotain muuta parempaa tapahtuisi ennen Marburgia. Mutta tätä maailmaa hallitsee siis todellisesti pieni saatanallinen eliitti ja heidän korruptoituneet rahalla ostetut uskolliset lakejansa meilläkin. Päivänä muutamana pyhä henki, laitan heittomerkkeihin, tuntui sanovan, luciferistit ovat aina harjoittanut ihmisuhreja. Nyt on meneillään historian suurin maailmanlaajuinen ihmisuhri. Missä tässä maailmankuvassa oli kaikkivaltias Jumala? Missä tässä maailmankuvassa, tässä viestissä oli se, kun Jeesus seisoi Pilatuksen edessä? Ei Jeesus sanonut, että sinä kuulut saatanalliseen eliittiin, Pilatus, kuulut Rooman pahan hallitsijaan. Ei, hän ei antanut kunniaa saatanalle, vaan tämä on aivan mennyt, niin kuin tämäkin viesti, niin täytyy ottaa sanoa surullinen tuonkin sisaren puolesta, Herra armahda ja siunaa tuota. Minä en tuomitse, Herra armahda ja siunaa, että hänelle kirkastus suuremmin kuva Jumalasta, jonka käsissä on kaikki. Jopa antikristuksen tuleminen ja meneminen on Jumalan käsissä, koska sanotaan, että hän pidättää antikristuksenkin. Ajattele, kun Jeesus oli siellä Rooman vallan edessä, niin ei hän pyrkinyt sitä ratkaisemaan eikä tällainen sitten, mutta ei hän sitten kuitenkaan yhtä aikaa niin antanut minkään sortin kunniaakaan sille. Että hän on oikeastaan niin kuin näkymätön, ei edes ajatelleet siitä, että tämä on silloin itselleen niin mielenkiintoinen, kun historiaa tutkii, että joskin roomalaiskirjeessä olisi mielenkiintoisempi, kun olisi enemmän kerrottu Rooman kaupungin jotakin tiiteilejä, että missä on mikäkin ja historiallisia juttuja. Ei siellä oikein huomioida semmoisia ollenkaan. Jumala ei kiinnosta kato ollenkaan kuin vain ihmiset. Ihan sama, mitä tämä kosmos tässä on, tämä maailman järjestys ja nämä. Ne tulee ja menee ja näin, mutta meidän Jumalamme pysyy. Mä päätän roomalaiskirjeen 14 lukuun, ystävät, täällä mä luen yhden katkelman ja rukoillaan sitten. Mä otan täältä lopusta kaksi viimeistä jaetta. Roomalaiskirjeen 14:22-23. Pidä sinä itselläsi Jumalan edessä se usko, mikä sinulla on. Onnellinen on, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä hän oikeaksi havaitsee. Mutta joka epäröi ja kuitenkin syö, on tuomittu, koska se ei tapahdu uskosta, sillä kaikki, mikä ei ole uskosta, on synti. Meillä on kaiken kaikkiaan, me ollaan uskovaisia. Meidän kaikessa on usko. Ja on kaikki uskon varasta. Meidän elämämme roikkuu siinä uskossa, että mä usko Herraa Jeesukseen. Jos mä lakkaan uskomasta Herraa Jeesukseen, mä menen helvettiin. Mulla on iankaikkinen kadotus. Mä pysyn uskossa Herraa Jeesukseen. Kiitos Herralle, että hän viljelee tuo usko ja pitää meidät pystyssä. Ystävä, rukoillaan tässä hetken verran ja viedään nämä kaikki asiat Herralle Jeesukselle.
Kiitoksia taivaallinen Isä tästä päivästä ja tästä sanasta, jonka minä olen lukenut Herra sinulle ja sinun edessäsi, sanotaan näin, ja niille sinun palvelijoillesi, joille sitä varten, jota se on lähetettykin. Herra, siunaa jokainen, joka kuuntelee tätä tässä hetkessä ja myöhemminkin tuolla. Herra, sä näet, että meillä on paljon sellaisia kysymyksiä, omia mielipiteitä, me ollaan erilaisia ja tällä. Herra, sä tiedät, mikä on jokaiselle oikea ratkaisu. Joka kriisi. Nyt on tämä kriisi, se on ensi viikolla voi olla toinen kriisi. Herra, sinä tiedät kaikki, mikä onkaan, niin ilmesty meidän elämäämme, siunaa ja johdata meitä Jeesuksen Kristuksen tuntemisen tielle. Siunaa noita ihmisiä, jotka ovat menneet tuonne ääri vasemmalle, että he pikkusen kääntyisivät keskimmälle, joka on mennyt ääri oikealle, että he kääntyisivät sieltä lähemmästi totuuden tiellä, että katse saisi olla suoraan Herraan Jeesukseen Kristukseen. Kätke, Herra Jeesus, meidät karitsan verealle suojaan pahanpalavia nuolia, vihollisen juonia ja ihmisten salavehkeitä vastaan. Kunnia Jumalalle Jeesuksen Kristuksen nimeen.